Minä olen Ripsu Gamer ja tämän videon tarkoitus on niin kuin mennä sadettaa, käydä yhdessä maassa ja sitten loppuun tulee sellainen pikkuinen spessu, että meikäläinen esittelee mun huoneja silleen. Okei, tästä se lähtee. Jos haluatte tietää tämän vähän rakennusmaan, missä on paljon suomalaisia, kirjoittakaa aina Suomio. Ja teillä löytyy jätkiä, joka lähtee. Ihan kuin oikeasti. Radetaan Japen kanssa. Antaa vähän dirttiä. Ei anneta. Ei me nyt enää taida olla Growtopiassa. Jodin, nyt mennäänkin katsoa, että mitenkäs näyttääkö meikäläisen huone. Kiitos. Hetki. Tää juttu vähän epäonnistu. Tässä mä tähän keksisinkään. No. Tää oli nyt vähän tällä erää pienenpuolinen video. Mutta kohta tulee parempi video, jossa te näette meikäläisen huoneen. Ja jos et tule vielä tilanneet kanavaa, niin tilatkaa se. Sitten voit tykätä videosta. Jos saatte kommentoida, kommentoikaa vaan. Siitä vaan, ei haittaa. Sitten kommenteissa voitte äänestää, että minkälaista peliä mun pitäisi pelata ja tälleen. Anteeksi, jos kuuluu hirveä mässytys. Syö leipää. No, mutta nyt se olisi heippa dei. Nähdään taas ensi videon parissa. Moi moi!